aika autenttinen ja kuitenkin niin kuin omalla tavallaan omaperäinen puvustus. Et ei kopioida ketään eikä mitään, vaan tehdään niin kuin ihan visuaalisesti näyttävä ja runsas. Siis mä olen ihan täältä Tessiolta kotoisin, eli paikallisia. Mä oon käynyt täällä yläasteen ja lukion Loviisassa, jonka jälkeen mä menin Haminaan artesaanikoulutuksen ja siellä oli tekstiilialaa opiskelin. Ja itse asiassa mulla on nyt tällä hetkellä työharjoittelijatkin, jotka ovat just samasta koulusta. Sitten mä olin taideteollisessa korkeakoulussa, niin valmistuin sieltä tekstiilitaiteen kandidaatiksi ja sitten siitä muutaman vuoden päästä tekstiilitaiteen maisteriksi. Mä sen jälkeen 2005 mä valmistuin, mä tein kirkkotekstiilejä ja suunnittelin presidentti Tarja Haloselle pukukankaita ja silloin hän oli itse asiassa, ne pukukankaat tuli Kiinan tämmöinen valtiovierailu oli hänellä silloin, niin sinne pukukankaita ja siitä tuli pari asua ja huivi sitten sinne matkalle. Ja sitten mä oon suunnitellut Marimekolle painokankaita ja hyvin paljon niin kuin laidasta laitaa sekä tekstiilitaidetta että sitten niin kuin design-puolella. Kyllä joku aina ne sieltä katsomusta bongaa. Tässä esimerkiksi nyt teen just Sitting Bullille niin perukkia. Ja tää on valmis intiaaniperukki, jota muokataan ja tuunataan. Eli tähän tulee mehiläisvahalla ja teellä värjättyjä puuhelmiä ja sitten tulee helmikannan höyheniä ja sitten tässä, kun on nämä tämmöiset erittäin kliseiset punavalkoiset nauhat, niin me laitetaan niihin ihan tämmöiset niin kuin enemmän tyyliin sopivat nauhat, että sitten tämä muuttuu ihan kokonaan erilaiseksi.